30. huhtikuuta 2019 ja mä oon täysin raitis, mä oon absoluutisesti. Kiitos Jeesukselle Kristukselle, Yeshua HaMashiach, joka on Herra. Ja tässä on mun Blue Chihuahua prinsessa, joka on prinsessa puku päällä. Ja me kuunnellaan For Your Name is Holy, Paul Wilbury. It's a really great song, you should all listen to it and stop talking bullshit about me.